Aivan. Kun ruvetaan lähtemään. Käveletkö itse? Ja mieluummin ennen aamua palautus. Hyvä kertaa. Kuvailee Eija sitä, millainen jokin on. Mikä rohkea? Rohkea, ensimmäinen sana. Toinen. Ihana. Ihana. Sitten voi yleensä tulla, mutta no niin, seuraava. No se on laukeamaton. Se oli se minun. Ja sitten täällä puuttuu paljon. Adjektiiveja. Karvainen! Karvainen. Millainen Tuomo on? Lihaksika. Mistä kohti? Puolet usko enää. Kuulette väärin vaan. Ei ole adjektiivi. Missä tarvitsee 2? Vielä. 80. Hurmaava! Mikä? Hurmaava! Joo, asia on selvä. Vielä. Adjektiiveja. Suuri. Suuri. Pieni. Omut. Pieni. No. Ja Lisse. Ja nyt puhutaan Tuomosta ja Paulasta ja heidän suhteesta. No niin, se on niinku meidän. Se on teidän juttu. Ei voi olla säästiä, jos sä olet oma. Äläkä katso tässä noin. Lisää. Puttu. Uskomaton. Uskomaton. Ai joku sai korvasta. Lisse. Vielä. Oli. Ja Lisse. Adjektiiveja. Hassu. Ahmattimainen, se on myös substantiivi toisin sanoen. Voi helvetti, on ollut äidinkielen. Rikas. Köyhä. Joo. Ärhäkkä. Veltto. No niin. Raikas kulta. Mikä? Äitin kulta. Riehakas. Vielä mahtu. Raju. Joo, ja vielä. 6 puuttuu. Vielä. Miettikää Paula, minkälainen se on. Se tullut jo. Räväkkä. Sievä. Ruma. Ruma. Kuulisiko? Räväkkä ja anopiton kohta. Ja sitten ei oo paha. Nössö. Joo, se on hyvä. Mitä? Vieläkään perässä. Eikö muru? Siipakka. No niin, ja sitten olisi niinku Eijan lista tässä. Rukkohaapala. Tomero. Eijan listalla. Joo. Eija ja Petteri. Herrakka. Otetaanko me nyt Pamela? Ai mikä ei? Pamela sitten. Uskomaton. Tomero ja Terhakka. Sinä halusit adjektiivia. Hullu. Hei vähän Raija. Kyynelehtivä. Hyvä.
Mut hei Veera, me tarkoitikin hyvällä tavalla hullu. Tyttöjen piti teidän takas saalistua tulla teille tällaista mitään, mutta täällä morsmaattola teidän ääniriihi. Veera sanoi, että sillä riittää kyllä. Runko oli mulla valmiina. Ja adjektiivi, tiedättekö te mitä? Millainen jos on? Mut värejä ei saanut sanoa. Tytöt on täyttänyt nämä sitten sanoja, mutta taustasta yleisö on kyllä auttanut enemmän. Mikä on se Mut koulussa? Petterille on Eijalta tämä värssi. Homero Petteri. Vihdoin hömelö hääpäivämme on koittanut. Et voi uskoa miten tervattu olet. Muistatko ensi tapaamisemme sinä tiettynä uskomattomana iltana? Sinä näytit niin hullulta, että katsemme kohtuunsa tunsi sydämessäni herkkiä tunteita. Siitä alkoi ystävyytemme, joka on muuttunut kyynelehtiväksi rakkaudeksi. Joskus, harvoin meillä on ollut lämpimiä erimielisyyksiä. Se on hyvä, että ne on lämpimiä. Mutta yleensä suhteemme on ollut pelkkiä ihania onnen hetkiä. Tämä päivä on meidän. Sinä näytät niin tavattoman huolehtivalta. Ja minä taas räiskyvältä. Puhelijat vanhempamme, kipakat sukulaiset ja pienet ystävät ovat juhlimassa kanssamme tätä karvatonta päivää. Pöydän antimet ovat olleet todella rintavia, hääkatku suloinen ja tunnelma onnellinen. Vinkitilaisuudessa pappi puhui meille kuohuvia sanoja rakkaudesta. Petteri, haluan jakaa kanssasi koko rehevän tulevaisuuden ja kaikki mitä se tuo tullessaan. Pitäkäämme huumorikukka kukkimassa, kuten tässä rapsakassa puheessani sinua. Lupaan rakastaa sinua anteliasta sydämestäni nyt ja aina. Kantava Eijasi. Toivottavasti ei kuitenkaan ihan vielä kannattu, mutta lonkeroa näyttää menevän. Ja sitten on tälle meidän toiselle suluholle, Paulata tietenkin. Vai männökö mä nyt väärinpäin? Rohkea Tuomoni. Vihdoin ihana hääpäivämme on koittanut. Tämä käy kuin nappisi. Et voi uskoa, miten laukeamaton olet. Mitä sulle tekemistä? Muistatko ensi tapaamisemme sinä tiettynä karvaisena iltana? Ei kun toinen oli karvaton, joo. Sinä näytit niin lihaksikkaalta. Ja kun katseemme kohtasivat, tunsi sydämessäni hurmaavia tunteita. Siitä alkoi ystävyytemme, joka on muuttunut suureksi rakkaudeksi. Joskus harvoin meillä on ollut uskomattomia erimielisyyksiä, mutta yleensä suhteemme on ollut pelkkiä aurinkoisia onnenhetkiä. Tämä päivä on meidän, sinä näet niin tavattoman upealta. Ja minä taas hassulta. Rikkaat vanhempamme, köyhät sukulaiset ja ärhäkät ystävät ovat juhlimassa kanssamme tätä veltoa päivää. Pöydän antimet ovat olleet todella riehakkaita. Pääkakku raju ja tunnelma räväkkä. Vinkitilaisuudessa pappi puhui meille sieviä sanoja rakkaudesta. Tuomo, haluan jakaa kanssani koko ruman tulevaisuuden ja kaikki mitä se tuon tullessaan. Pitäkäämme huumorikukka kukkimassa, kuten tässä vaisussa puheessani. Lupaan rakastaa sinua koko nökköstä sydämestä. Ja aina Vera Paula. Olen mä, sinä voit vain kaivoin täyttää. Olen mun, sillä voit vain unelmat näyttää. Olen sun, et itse sinun sun. Kokonaan tämä elämä vierellä kulkee. Koetaan täällä yhdessä ilomme aina. Jaetaan myöskin surut ja toistemme muut. Vaikka
mulla kylmä ja pitkäkin olisi. Silloinkin yötä tuulet mut luoksesi tois. Sinä vain lennut mua huomisen saa jaksamaan. Sinä vain yksin pistit mulle voimaa antamaan. Sinä vain joka kerran rakkauden saisit tilaa. Sinä vain olet aina aina. Mitä jäi, jos sut kohtalo kauaksi veisi? Mitä jäis, jos et luonani ollassa pois? Siinä ois sinun ilman rakkauden tuus. Ilman ois sitä ilman tunnetta suuntaan. Sinä vain ei mua huomissaan sai jaksamaan. Sinä vain yksin pystyt mulle voimaa antamaan. Sinä vain joka kerran rakkauden saisit tilaa. Sinä vain olet aina. Sinä vain lennut mua huomissaan sai jaksamaan. Sinä vain yksin pystyt mulle voimaa antamaan. Sinä vain joka kerran rakkauden saisit tilaa. Sinä vain olet ainoa. Sinä vain olet ainoa. Sinä vain. Onneksi olkoon Eija ja Petteri, Paula ja Tuomo. Ja sitten pyydettiin sellaista, että täytyisi soittaa valssi. Soissa häväsyntää, silmistä on aikia. Katsai kaiken ja tänään yhdessä tahdomme kertoa sen. Anna yhteinen. Kaukaisten katseiden taivaahan lähtien, ohjanneen teidät ehdosta lähtien. Uskomme, luotamme voimaan sen suurimman kalleimman rakkauden. Tehdä viinin ja haan tähän piireihin saa. Kotikallion purkkiin olmunsa kukaroon. Täällä itse vahvistaa, ei voida olla kalliimpaa kuin viinhaa sitä johtakaa. Sodessa hävänsintään, sieltä silmistäsään. Olet mun aina, sun kanssani kaiken jaan. Ja yhdessä tahdomme kertoa sen, olla yhteinen. Päivätään mielensä leikit nuo lapsuuden. Muistot myös johdattaa istärin tunnen. Hääpäivä, lempeimmät lehdoit, kaikki saa taas kukkimaan. Kiitoksia.